Gibson screenaan, pallo siihen Gibsonille pelataan. Gibson antaa sen Jalen Jacksonille. Jalen Jackson, hyvä syöttö sinne Gibsonille ja James Bishop. Pallo hänen käsissään, pelaa sen Gibsonille. Jackson, kokenut kaksikko Jackson Gibson siellä, nyt operoi. Pallo sinne Gibsonille korinalle ja mismatchee tuomaan palloa 40 yli. Gibsonille se pelataan Gibsonille. Gibsonilta sisään. Paikka prässi siinä näyttää olevan, kun Curtis pelaa Nikkariselle. 5 sekuntia tätä jaksoa jäljellä. Nikkariselta hyvä syöttö sinne Patrickille, mutta Patrickin poistaa Gibson. Patrick saa kuitenkin heiton vielä ilmaan ja kekeele. Jacksonille, joka äsken onnistui kolmosessa, löytää nyt sieltä jälleen Gibsonin ja tuo kokenut. Käyttämään Gibsonin screeniä, Heinonen Jacksonille, Jackson sisään Gibsonille, Gibson vastaa Alexander, Gibson hyörii siellä tukialan varassa, laittaa vasemmalle kädellä pallon kouvella niitä 5 kappaletta, niin tähän mennessä on Boyd. Pallon kanssa kääntää Granlundille, joka löytää Gibsonin ja Jackson penkille ja Rasmus Lindberg kehiin. 3 Gibson vaparin viivalta tähän otteluun. 4. päässä Gibsonille. Gibson vastaa Alexander. Gibson lähtee peruuttelemaan. Heittä paikkaan. Gibson saa pelattua kuitenkin Gibsonille paljon. Levy palloa. Ero 8 pisteessä. Koko kentällä haluaa nyt Cobrat puolustaa. Sen kuitenkin rikkoo tuon prässin ja Nogden palaa sisään sinne Patrickille. Jackson kuitenkin hyvin tuossa tilanteessa ja Kouot juoksee kenttä. Palauttaa pallon Curtisille. Nogden hakee siitä Curtisia erinomaisesti jälleen. Kouot tukkii tuolta keskustaa käsineen pallon Jacksonin käsiin. Jackson tarjoilee Gibsonille. Gibson nostaa pallon kuppiin ja miten käy? Gibsonin vapaaheito nyt. Se säkki. Curtis tuomaan palloa puolen kentän yli. Curtis 3 sekuntia menee loppuun asti vasemmalla kädellä. 2 ohi, Gibsonin levypallo. Gibson toimittaa pallon siihen Bishopille. Bishop Gibsonille. Gibson lähtee 3 pisteen heittoon ja nyt osuu. Thomas jättää Puittinen. Jälleen Jackson törkkäilee siellä palloa, kun tyylikäs torjunta. Saa 2 ilman ja se kuitenkin ohi. Puittinen saa siellä miekkailtua pallon omilleen. Alexander Puittiselle. Puittisen torjuu Gibson. Gibson saa pidettyä palloa omillaan. Bishop lähtee nopeasti työmaan. Kouot hyökkäystä. Kouot Bishopin toimesta 3 sekuntia. Jackson rullaavalle Gibsonille ja Gibson rullailee siitä. Jälleen Jacksonilla melko monipuolisen näköinen tuo tilastorivi tällä hetkellä. Mutta rivistä melkoisen paljon löytyy, kun vielä 3% on 33. Gibson nyt Cobrat. Bishop ja Jackson leppoisasti pallon puolen kentään ely tuovat. Gibsonille pallo pelataan siihen. Tuo pallon lähtee keskustaan. Rautojen kautta pallo kuitenkin ohi. Gibson hakee siitä levypallon.